Ylkeä kunnia! Pelottaa! Tilanne on nyt se, että kohta on kesä. Ja mulla ei ole pyörää, kun se on pöllitty. Varsinkin nyt, kun ei autoa, niin pyörästä voi olla vähän lohtuu. Mä en todellakaan aio ostaa mitään tehdaspyörää. Mä ajattelin tässä jaksossa rakentaa pyörän itse ilmaiseksi. Tää sarja kertoo mun elämästä 5 kertaa tavallista pienemmillä ilmastopäästöillä. Ilmastouutiset! Tässä mun takana Pasilassa on Helsingin pyöräpaja. Täällä majailee ehkä Suomen kovimmat pyörän rassaajat. Täällä saa kuka tahansa rakentaa tai kunnostaa pyörän ilmaiseksi tai lahjoituksiin vastaan. Normaalisti pajalta voi ottaa jonkun ihan vähän rikkinäisen pyörän, kunnostaa siitä vaikka renkaat ja sit se on valmis. Mut mä päätin rakentaa ihan alusta asti 100-prosenttisen roskapyörän. Täytyy ensin valita pyörälle runko. Ei oikeesti yhtään mitään hajua. Miten tää lähtee? Mistä tää niinku lähtee liikkeelle? Tästä varmaan joku osa. Otetaan tästä joku osa ja laitetaan se kiinni siihen pyörään. Pyörän rakentaminen oli mulle siis ihan uutta, mutta onneksi aina kun oli joku juttu, mitä ei vaan osannut tehdä, niin sit sai apua. Paja on do it yourself. Se mentaliteetti on se, että me annetaan apua, me annetaan työkalut ja puitteet, tila. Mutta se varsinainen työ on sit niinku asiakkaiden itse, tai no ei asiakkaan, vaan kävijöiden niinku itse tekemään. Sikäli mikäli he osaavat. Et totta kai me sit autetaan niissä asioissa, joita ihmiset ei osaa. Yllättävän usein sitä lopulta itse osaskin tehdä niitä juttuja, kun on vaan rohkeasti yritti ja kokeili. Täällä on tämmösiä kaikkia metallia. Tällaisia romuja täällä on, tästä se varmaan lähtee. Ei pyörän osissa ole sinänsä mitään monimutkaista. Se on vähän kuin kasaisi jotain legoja tai tekisi sellaista mekaanista pulmapeliä. Suurin osa ei kyllä kasaa siellä pyörää alusta asti, vaan useimmat tulee korjaa jotain pientä vikaa omassa pyörässä. Vaihteet ei toiminut kunnolla, niin nyt mä oon vaihtamassa tätä Goheden vaijereen, kun se on tällä ihan rispaantunut. Yksi mun italialainen ystävä kertoi, että täällä on tämmönen. Mä menin siitä pyöräkauppaan ensin ja he sanoivat, että he ei pysty tätä korjaamaan. Ja sitten mä sanoin, että jotain pitää keksiä, että mä rupean ostamaan uutta rengasta. Siinä mun kaveri sanoi, että mene sinne niin, että se on tänään auki sattumalta vielä just. Loput 2 viikon ja 5 pajapäivän jälkeen mä olin saanut pyörän kokoon. Mä lasken, että se koostuu 27 eri pyörän osista. No se on pajalla laitettu, niin mitä vaan voi tapahtua. Vähän kyllä pelottaa, tää on kyllä semmonen improvisoitu vitun virveli, että ei mitään järkeä. Kai sitä on pakko koittaa. Noniin. No satula. Satula meni aivan killiin. Ja jarrut ei toimi. Kyllä se vaan toimii. Nyt mä oon valmis osallistua pyöräpajalaisten eli pajarottien kokoontumisajoihin. Pyöräpajaskene kokoontuu kerran vuodessa pajafesteillä ja nää järjestetään tänä vuonna Kotkassa, Kotkan pyöräpajalla. Viikon kestävien pajafestien tarkoituksena on armoton pyörien rassaaminen. Se on tässä pyörän rassaamisessa varmaan yhtä paljon kysymys pyöristä, kun kalastuksessa on kysymys kalastuksesta tai metsästyksestä. Noin puolet. Enkä mä tarkoita pelkästään yhdessä ryypiskelyä. Yhdessä myös saunottiin, aamukahviteltiin, tutustuttiin Kotkaan, pyöräiltiin, syötiin ja niin edelleen. Pidettiin niin sanotusti hauskaa. Ja mä en siis tuntenut näistä tyypeistä ketään ennen mun pyöräprojektia. Konkreettinen tavoite tämän viikon aikana oli hitsata kokoon sotapyöriä, joilla lopuksi taistellaan pyöräsodassa. Totta kai mäkin rakensin oman. Mun
Kristianin pyörä alkaa olla vihdoin valmis. Jos ei tällä tule voittoa, niin ei sitten vittu millään. Hommasin sen sillä tavalla, että näillä ajokeilla on tarkoitus edetä polkien. Sitten kun pyörällä ei enää pysty polkemaan, se on poissa pelistä. Bike Warsissa on kyse siitä, että saa olla friikki yhden päivän. Hyvän nälän mentiin tilanteisiin, että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin tuonne korkopyöräturnajaisiin. Siitähän mulla ei ole mitään kokemusta, niin kuin ei ollut tästäkään. Aivoista on hereillä vain primäärinen, primaalinen, selviytymiseen liittyvä osa. Koko tämän pyöräskenen päätarkoitus on ehkä pitää vaan hauskaa, mutta mullahan täällä on myös tosi hyödyllistä. Mä oon oppinut tämmösen ihan mielettömän pyörän korjaamisen taidon. Ja mä pystyin taas välttelemään ostamista, eli säästin pyörän valmistuksen päästöt. On itseasiassa vaikea kuvitella vähän päästöisempää tapaa hankkia pyörä kuin rakentaa se romuista itse. Ja mä todellakin tarvin tätä pyörää kesäksi, varsinkin nyt kun ei ole autoa. Mä oon laskenut junan ja pyörän yhdistelmän. Mä pääsen melkein kaikille mökeille minne mä vaan haluun. Riippuu vähän, että kuinka paljon on valmis polkea juna-asemalta. Ja sinne mä nyt lähden Suomen kesään. Tää sarja jää tosiaan kesätauolle, niin se on morjens. Todennäköisesti kuitenkin täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?